Mutta että tavallaan muistoissa on ihanaa se semmoinen tarinallisuus, mikä siinä on. Ja mikäpä se hienompaa kuin kuulla pieniä tarinoita. Ja oli semmoinen sateinen kesäpäivä. Tein semmoista palapeliä, jossa oli 2 kissaa. Ja se oli aika lailla jo valmis. Mä olin sitä tehnyt aika pitkään. Radio oli auki ja sit sieltä alkoi Bonnie Tylerin tuolta Eclipse of the Heart. Ja sit mulle tuli yhtäkkiä ihan älyttömän surullinen olo ja mä rupesin itkemään ihan hirveästi. Mä tein itselleni kukkakaupan sinne, josta kukaan ei käynyt ottaa mitään kukkia erityisesti, mutta sit mun veli keksi täällä diskon. Se teki sinne maakellariin diskon. Se oli aivan mahtava paikka. Se hankki sinne niinku valourut. Ja se soitti siellä, sillä oli mankasta, se soitti TV:stä äänitettyjä diskokappaleita. Se oli aivan siis niinku meidän suvun kesken esimerkiksi juhannusjuhlilla aivan niinku hitti se. Ja sen nimi oli Disco Blitz. Niin mikä se mun toinen diskomuisto oli? Jotenkin, liittyykö se sukkiin? Joo, aivan.